No niin, miljoonat kaverit siellä ympäri maailmaa taas. Niin. Tässä on hauska video, kun mä näytän nyt Final Fantasy kokoelmaa, minkälaista on kerännyt. Tää on foliokortteja melkein täynnä, kaikki legendaarisia kortteja löytyy myös, mitkä ei oo foliona. Esimerkiksi tällaista. Voi olla harvinaisiakin kortteja, en tiedä, en ole ihan varma hinnoista kyllä. Mutta tämmösiä folioita suurin osa. Ja Final Fantasy Opus 5 pakasta ostettuja. Mä ostin 2 boosteria, niin kuin sanoin viimeisellä videolla. Ja tässä näkyy kans vähän lisää näitä, mitä on pullannut. Näitä monta sivua. Viimeisellä sivulla mä näytän, niin hetkinen. On tuossa oikealla ylhäällä. Lightning Holo tai folio. Se on kai aika arvokas näistä kaikista. Voi olla aika arvokkainkin. Joo. No, mutta semmoista mä näytin teille tällä kertaa, niin ei kai siinä sitten.